ihanat rakkaat katsojani. Nyt olisi tullut aika kuulle alkaa lopettelemaan ja vastailemaan teidän kysymyksiin, joita on tullut somessa vastaan. Teitä on tullut tosi paljon. Ihana nähdä, kuinka kiinnostuneita te olette erilaisista asioista, mistä mä oon täällä puhunut, ja haluatte kysyä vielä lisää täydentäviä lisäkysymyksiä, niin aloitetaan! Mä veikkaan, että tässä ehkä tarkoitetaan sitten tämmösiä mun lavaesiintymisiä, että voisinko napata sieltä jonkun katsojan mukaan lavalle harrastamaan seksiä, tai sitten otanko niitä mukaan jatkoille, niin sitten tähän mä erityisesti paneudun siihen, että kuinka tärkeä meillä esimerkiksi on oma terveys. Ihan vaan sen takia en nappaa ketään sinne lavalle harrastamaan mukaan seksiä, koska siinä on sitten, täytyy muistaa kaikki sukupuolitaudit ja muut, että en ota mukaan. Mä en sillä lailla ehkä laskeskele noita mun seksikumppaneita, mutta on niitä varmaan ehkä 10. Se on ihan hirveän tärkeä asia meille tytöille, ja meillä on siellä kauheasti järjestysmiehiä ympärillä, ja ikinä ei oikeastaan ollut töissä semmoinen olo, että ei olisi turvassa. No, minähän haluan varmistaa itselleni semmoisen tulevaisuuden, että ei tarvitsisi enää esiintymiskeikkoja tehdä siihen. No, mä veikkaisin, että esiintymisurani ehkä kestää 5-10 vuoteen. Siinä vaiheessa esimerkiksi nämä mun yritykset, kuten tämä strippiklubio, joka on aukeamassa tuossa kuukausien päästä. Ei ole ihan tarkkaa päivämäärää vielä, mutta varmasti tuun siitä enemmän kertomaan. Niin niiden kautta haluan itselleni varmistaa tilanteen, että esiintymiskeikkoja ei enää tarvisi ainakaan 10 vuoden päästä tehdä. Totta kai olen. Mä veikkaan, että oikeastaan kellekään mun läheiselle ei ole tullut yllätyksenä se, mitä mä teen, koska mä oon aina ollut tämmönen ihminen. Ei mun työ on mua muuttanut mihinkään. Et tosi hyvin on ottanut vastaan, ja mua on tuettu ihan kyllä satasella taustalla, että ilman oikeastaan mun vanhempien tukea, niin mä en pysty sitä työtä tehdä. Meitähän on kaikenlaisia ihmisiä. Jotkut ottaa sen hyvin, jotkut ei ota sitä hyvin, ja se täytyy vaan ymmärtää ja hyväksyä. Välillä tulee koppaviakin katseita ja kommentteja, mutta mun mielestä täytyy muistaa se, että mä en pysty kaikkia miellyttämään, eikä mun oikeastaan tarvikaan. Ja sitten ne ihmiset, jotka hyväksyy mut, niin ne on semmosia ihmisiä, ketkä mä haluisinkin hyväksyvän ja haluisin mun lähelle. No, mähän en voi kaikkien muiden puolesta sanoa, jotka mallina työskentelee, mutta se, mitä mä teen mallina, niin ei todellakaan mun mielestä esineellistävää eikä alentavaa, koska mä hirveästi tuon sitä itteeni siinä mun kuvissa ilmi, ja kukaan ei mua käske tekemään mitään, mitä mä en haluaisi tehdä. En koe ainakaan itse, että se olisi semmoista, mutta totta kai maailmaan löytyy erilaisia malleja, erilaisia mallitoimistoja, että mä en muiden puolesta pysty mitään sanomaan. Mä en ole edes vuotta vielä tehnyt tätä työtä, että hirveän vaikea vielä sanoa, mitä mä vuodessa tienaan. Sehän riippuu ihan hirveästi keikoista ja kuinka paljon niitä tulee ja minkälaisia ne on. ihan yhtä lailla kuin ekaa kertaa miehenkin kanssa. Ei se ole sen kummosempaa. Mä en hirveästi halua ottaa tuollaisia kommentteja kuuleviin korviini, koska miksi mä ottaisin? Ei se tunnu hyvältä, mutta en mä anna sen hirveän pahaltakaan tuntua. Koska sitten mä lähtisin vähän niin kuin sille väärille urille omassa elämässäni, jos mä alkaisin hirveästi kiinnostua siitä, mitä muut on siitä mun työstä mieltä. Ja mä kuitenkin itse tiedän, että mä en seksiä myy, ja vaikka myysin, niin kenen asia se on? Ei ainakaan sen sanojan. No ei todellakaan ole. Mä kyllä itse elätän itseni. En tarvitse miestä siihen. Mun on oikeasti pakko myöntää, että ei mitään havaintoa maailman aikuisviihdetähtien nimistä. Mulla on ihan aivan sairaan huono nimimuisti kaiken lisäksi. Et valitettavasti en osaa sanoa. Niitä on muutenkin oikeasti miljoonia, ja mun mielestä varsinkin ihania naisia esiintymässä on aivan ääretön määrä, ja ne on kauniita, ja ne on
vaikka mitä. En mä oikein osaa vastata tuohon kysymykseen. Herttinen sentään se tulee heti, kun mä vaan saan sen kuvattua. Siinä voi mennä pieni hetki ennen kuin se leikataan ja muuta, ja mä en olisi vielä kuvannut sitä, että mä yritän saada sen mahdollisimman nopeasti tulemaan. Ottakaa hetki vielä. No tätähän multa kysytään, esimerkiksi mun lähipiiri kysyy tota tosi usein multa, että eikö sua ikinä jännitä, mut sitten mä aina yleensä sanoin, että no ihan yhtä lailla esimerkiksi Sivan kassalakin voi käydä vaikka mitä ikäviä asioita, että totta kai niin kun, välillä se jännittää ja mietityttää, mut sitten taas jos mä lähtisin siinä pelossa elämään, niin mä en uskaltaisi ikinä lähteä mihinkään keikoilla. Ja yleisesti keikoilla on aina turvamiehet mukana, ja jos ei oo, niin siellä on ainakin toinen tyttö, että sä et ole ikinä yksin, että se jo tavallaan tekee sen tilanteen pikkasen turvallisemmaksi. Mutta ikinä ei tiedä, mitä tapahtuu, että meitä on moneen junaan. Jos joku mun päälle hyökkää, niin ainakin mä toivon, että mä saan lyötyä oikeaan paikkaan. Kiitos kysymyksistä ja ihanaa kesää teille kaikille. Mä toivon, että pysytte mun keikoilla mukana ja seuraatte mua kaikissa sosiaalisen median kanavissa. Te tiedätte, Milja B löytyy kotisivut, Instagrami, Facebook ja sitten vielä Snapchat Milja 2VA. Pysykää mun mukana.